Toinen puoliaika, se on juuri paraikaa käynnissä täällä. Kotijoukkue johtaa 4-0, mutta me löydettiin täältä sitten ihan toisenlainen fani. Kerropa ihan nopeasti, että mikä on oma nimesi ja kuinka kauan tässä olet ollut tässä futiksen kanssa ympyröissä? No, Dick Manner Reinold on nimi. Ja sitten niin olen ollut yli 40 vuotta Kiffenissä mukana. Ollut 9 joukkueessa mukana ja 3 iltaa muun muassa mä huolsin 3 joukkuetta. Voi kyllä kaverille tuli hymy. Mä sanoin, että emme voi jäädä, mulla on 2 vielä. Sitten kun meni tokaotteluun, niin mä sanoin kaverille, että terveisiä tältä kentältä, siellä se ja se porukka pelaa tai skulaa. Enkä voi jäädä tännekään, että mulla on vielä 2. Jumala vielä, mä menin kakkosjoukossa. Sitten mä menin kolmanteen, niin mä sanoin, nyt mä voin jäädä tänne. Mä oon ostanut lääkelaukut, mä oon ostanut tavarat sinne ja on ollut todella paljon mukana, mä en vitsi kaikkea vielä sanoakaan. Joo, niin kyllä se on ollut kiva. Futis on, minustahan ei tullut jalkapallolia. Veljestä tuli. Hän oli todella niin hyvä. Klubi olisi halunnut muun muassa ja Helsingin palloseura ja IFK:ta, mitä kaikkea. Mutta hän pysyi Kiffenille uskollisena. Ja mä olin niin iloinen siitä, että hän pysyi uskollisena, mä ostin pytyn hänelle. Ja kirjoitin, että siihen kirjautitin, että uskollinen Kiffenille. No miltä nyt tuntuu, kun Kiffen tässä nyt pelaa tässä taustalla, niin miltä nyt tuntuu tämmöinen vähän paluu tänne Olympiastadikalle? Todella upeeta. Futis ja tämä stadion, kun on niin rakas. Minä olin täällä kanssa silloin, kun oli olympialaiset. Ekan vaimon kanssa niitä avajaisissa ja sitten loppuottelu Unkari-Jugoslavia. Ja sitä mä en kanssa ikinä eikä varmaan monikaan unohda, kun täällä kanssa, kun Unkarihan oli suosikki, joka voittikin, oli joku 2-0. Mutta kansa huusi Jugoslavia. Se oli niin valtava ääni. Se tuntui niin upealta. Voi veljet, ne on sellaisia, joita mä en ikinä unohda tietenkään. Tuntuu siltä, että pitää varmaan ottaa ihan toinen 2x45 minuuttia, että me voidaan kaikki nämä upeat muistot mulla ottaa. Olisi, joo, mulla olisi paljon kerrottavaa, jos se sopii. Otetaan jossain toisessa välissä. No, otetaan nyt Dickenin matsista erittäin kaikkea hyvää ja niin kiitoksia haastattelusta. Kiitos. No, on kiffinä.